Mr. President, herra rehtori, dear graduating students, hyvät valmistuvat opiskelijat, relatives and friends, ystävät ja sukulaiset, hyvä henkilöstö, dear staff, opetusneuvos, Council of Education, Esa Kokka. Esa Kokka on pitkäaikainen kuntayhtymän hallituksemme entinen puheenjohtaja. Esa Kokka is a former chairman of our board. And Dr. Professors Karsten Morris and Jörg Hoffman, Fachhochschule Osnabrück. Meillä on kaksoistutkinto-ohjelma Osnabrückin kanssa. We have a double degree program with Fachhochschule Osnabrück. Welcome. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen. Minulla on suuri ilo toivottaa tämän arvokkaan juhlatilaisuuden osallistujat lämpimästi tervetulleiksi. Aluksi luon lyhyen katsauksen kuluneeseen lukuvuoteen, jonka jälkeen muutama sana teille, hyvät valmistuvat insinöörit. Ammattikorkeakoulut saivat lukuvuoden aluksi uuden ammattikorkeakoululain, jossa tutkintoon johtavan koulutuksen rinnalle lainsäätäjä on nostanut tutkimus- ja kehitystoiminnan sekä aluekehitystehtävän, eli korkeakoulujen niin sanotun kolmannen tehtävän. Lailla tulee olemaan merkittävä vaikutus tulevaisuuden EVTECiin. Korkeakoulujen on avauduttava entistä enemmän yhteiskuntaa. Kuluneilla lukuvuodelle olivat leimallisia piirteitä toisaalta voimakas valmistuneiden opiskelijamäärien nousu ja toisaalta erilaiset kehittämishankkeet. Valmistuvien insinöörien valmistujajoukon huomattavaa kasvua selittää ehkä parhaiten työelämästä tullut viesti siitä, että tutkinnolla on merkitystä karrierin työuran kannalta. Eräät työnantajat jopa hieman painostavat työntekijöitään suorittamaan keskeneräisen tutkintonsa loppuun. Tämänkaltainen työnantajan ohjaustoiminta on luonnollisesti korkeakoulun perustehtävää tukevaa toimintaa. EVTECin kehittämishankkeesta mainittakoon tekniikan yksikön sisäiseen laatutyöhön liittyvä itsearviointiprojekti European Foundation for Quality Management viitekehyksessä. Saatujen tulosten mukaan insinöörikoulutuksessa on vielä paljon parannettavaa, vaikkakin selviä vahvuuksiakin toiminnassamme löydettiin. Tätä laatutyötä tullaan jatkamaan, jotta pystymme varmistamaan toimintamme korkean laatutason. Yhteistyö Stadio-ammattikorkeakoulun kanssa laajeni ja syveni entisestään. Näkyvimpinä yhteistyömuotona Uudenmaan ja Itä-Uudenmaan maakuntien teknisen ammattikorkeakoulutuksen liittyvä aluekehityshanke, jonka tarkoituksena on aluksi parantaa aikuiskoulutuksen saavutettavuutta alueilla. Hankkeeseen liittyy myös yritysten T&K-toimintojen tukeminen. EVTECin kärkkihankkeesta elektroniikan koulutus- ja koetehdas Vantaalla saadaan käyntiin ensi syksynä, ja Espoon koulutusteollisuushanke etenee suunnitelmien mukaan. Hyvä valmistuva opiskelija, olet saavuttanut tärkeän merkkipaalun urallasi. Ole ylpeä saavutuksestasi, nauti onnistumisestasi, siihen sinulla on täysi oikeus. Tiedän, että maalia kohti eteneminen ei ole aina ollut helppoa, mutta todistuksena hyvästä asenteestasi olemme nyt tässä tilaisuudessa todistamassa sitä, että päämäärään on päästy. Käytän tilaisuutta hyväkseni ja onnittelen teitä tutkinnon saavuttamisesta. Ja toivotan teille kaikkia hyvää elämässänne. Hyvät omaiset ja ystävät, valmistuvien puolesta kiitän teitä siitä kaikesta tuesta, jota uskon teidän antaneen opiskelijoillemme. Kiitos. Arvoisat henkilöstöjäsenet, kiitos kuluneesta lukuvuodesta ja panoksestanne EVTECin ja sen opiskelijoiden hyväksi. Näillä sanoilla tervetuloa juhliin. Welcome to the party.
I proudly present Savakröök of the Sun Ensemble with Ilmari, Sari and me, Harry. We are playing some original Tchaikovsky pieces. This first one, tango for double reed pipes, so it'll be the dance of the knock-kneed fairy. And the last piece of Tchaikovsky will be, just wait till I find it, Sugar Plum Swing Out. Eli suunnitelmassa Tchaikovsky teoksia, joista ensimmäinen oli Tango for Double Reed Pipes, eli tango tuplareoli putkille. Toisena tulee Dance of the Knock-kneed Fairy, lenkka, joka keikukaisen tanssi. Sitten viimeiseksi tulee vielä se Sugar Plum Swing Out, eli sokeritoppa keikukainen svengaa itsensä pihalla. Eli lenkka, joka keikukainen seuraavaksi. Tervetuloa tänne Evtekkiin juhlimaan valmistujia, joita meillä täällä on varsin runsaasti tänään. Dear our students, it is last time when I can use call you as a student. Very soon you will be engineers and after that you have many rights and also many responsibilities. You have worked very hard, and now this 160 study weeks is over. You can be very happy that you have done so good work. Evtekissä on ollut jo yksi juhla tänä aamuna tuolla Vantaalla. Siellä valmistui yli 100 ja nyt täällä yli 100 kanssa, eli yhteensä 270 käytön tämä kokonaismäärä, mikä meillä valmistuu tänään insinööreiksi. Ja sitten meillä on vielä tähän
Ammattikorkeakouluun kuuluu vielä Merkuria Business School ja muotoiluinstituutioilla on ensi viikolla sitten myös päättäjäiset. Eli EVTEC on noin 5000 opiskelijan ammattikorkeakoulu. Ja nyt lähdetään tähän varsinaiseen juhlan syyhyn ja ruvetaan jakamaan todistuksia. Ja meillä on täällä turvamiehet paikalla, koska nämä portaat on vähän vaaralliset, niin voit ottaa apua sitten tässä turvamiehistä, että kaadu näissä jyrkissä portaissa. You had to be very careful because our steps are very high here. Ja and first program we have information technology and the director of the program, Tero Nurminen, please. First we have Apo El Kier Rafat. And next Ali Abdisamad Mohammed. Pauleikin Pefäikkadu Vailling. It's not here. Samuel Kojo Datsie. Renato Francesco Di Lorenzo. Babar Hussain. Juha Petteri Hämäläinen. Andreas Cavalieros. Mohamed Osman Nuh. Jyri Juhani Ranki. Dereje Feleke Sete.
Jaana Hannele Sirola. Dong Liang Yao. And then we have Media Engineering Program, the director of program Erkki Aalt. Actually, digital information provision and media engineering. I see. Feng Ding. Jonna Kristiina Eriksson. Vilja Kaarina Helkiö. Minna Marjut Hoikkala. Henri Olavi Kaukola. Lasse Antero Larvanko. Man Kui Liu. Riina Johanna Luoso. Kaarina Murros. Frederik Nykumpuke. Jean Sun. He made it in 3 years. That's very special. Jani Arsi Tapio Tarvainen. Ling Wang. Hyun Yang.
set it as. Ja seuraavana. Nuoriset, porukka ensin ja aikuiset erikseen. Anteeksi. Seuraavana on mediatekniikka ja Seija Ristimäki. Ja tässä on sekä nuoret että aikuiset samassa ryhmässä. Tuukka Esko Sakar Aaltonen. Tiina Karoliina Alanko. Tuomas Hermanni Elenius. Aki Petteri Happonen. Tiina Silja Helena Jaatinen. Taru Tellervo Koivulehto. Heikki Tapio Lakkavaara. Antti Jussi Tapani Mattila. Matti Sakari Mölsä. Hannu Mikael Ojasalo. Virva Talvikki Pesonen. Suvi Johanna Rinne. Laura Mirjami Terälahti. Iris Magdalena Tomasevski. Aino Pauliina Tuomainen.
Anne-Maarit Valkonen. Maria Ilona Valli. Sami Pekka Veikkolainen. Mari Tuulikki Virtanen. Sitten siirrytään aikuispuolelle. Seija Mirjami Järnfors. Kimmo Keijo Kalevi Kestilä. Tarmo Veli Ilari Lantta. Maija Irene Uski. Ja seuraavana sitten talotekniikka ja koulutusohjelman johtaja Olli Jalonen. Ja täällä on ensimmäisessä ryhmässä nuoriso. Sitten tulee vielä aikuisryhmä erikseen. Eli tämä on kiinteistötekniikan koulutusohjelma, virallinen nimi. Anu Anniina Aarnikko. Kari-Matti Henrik Haapala. Petri Erkki Juhani Hannuniemi.
Mika Henrik Johansson. Jani Veli Jokimäki. Jarkko Jere Juhani Koistinen. Antti August Koponen. Evgeni Kovalev. Mika Kristian Lamminen. Roni-Pekka Leppänen. Toni Kalevi Marttinen. Mikko Sulaa Petter Niskanen. Marko Santeri Pitkänen. Niko Sampsa Rautio. Mika Tapio Rissanen. Timo Sakari Salo. Lassi Sakari Soininen. Jaakko Martti Tuomala. Henri Johannes Uusitalo. Antti-Pekka Vehmanen. Eli nyt siirrytään sitten aikuisopiskelijoihin. Harri Juhani Aaltonen.
Jorma Matti Hakkarainen. Tom Matias Hakola. Eeva Auli Marita Hirvonen. Eero Juhani Kautonen. Ismo Tapani Kirves. Jari Ilari Liimatainen. Antti Matias Ollikainen. Ari Reijo Pulkki. Ja seuraavana on sitten tietotekniikan koulutusohjelma ja koulutusohjelman johtaja Markku Karr. Kari Markus Fuss. Henri Matti Haapanen. Veli-Matti Heino. Toni Kristian Huhtakangas. Markus Kristoffer Järvinen. Ville Benjamin Koivula. Thank you.
Jari Kalervo Koskelainen. Marko Tapani Kuisma. Min Truyen Ky. Simo Petteri Laakso. Kimmo Ilmari Laakso. Perttu Eelien Laine. Teemu Kimmo Lehmusmies. Antti Juhani Mattila. Markku Olavi Mikkola. Jussi Henrik Mäkelä. Sami Sebastian Nummela. Inga Maria Ojala. Jussi Tapio Safonov. Kalle Aleksi Salminen. Juhani Matti Tapio Salo. Ilkka Petri Juhani Sassi. Heikki Olavi Sivonen.
Perttu Joula Jalmari Soini. Teemu Juhani Taponen. Anniina Maria Terholehto. Pekka Ilmari Toivonen. Risto-Pekka Varetsalo. Hanna-Stiina Väisänen. No niin, nyt siirrytään aikuisten ryhmään. El Mostafa Pou Abyrt. Matti Birger Antero Helin. Petri Mikael Honkanen. Kiitos. Mika Tapio Katajisto. Henrik Joel Lindfors. Markku Juhani Lius. Mika Stefan Nikula. Kai Tapani Ojala.
Pekka Juhani Peltonen. Marko Mikael Rauvala. Heikki Tapio Saari. Pertti Olavi Sirviö. Keijo Ari Heikki Tanskanen. Ei taida olla paikalla. Vesa-Pekka Simonen. Taina Maarit Tass. Kirsti-Maija Uotila. Kiitoksia. Hyvä. Saat. Ja seuraavana meillä on koulutusohjelma, tuotantotalouden koulutusohjelma ja koulutusohjelman johtaja Hannu Räsänen. Helja Hanna-Mari Heinonen. Oli väärä pino. Markus Mikael Anttila. Mika Petteri Erkkilä. Mika Valtteri Holfast.
Ari-Pekka Leppänen. Johanna Maria Mätäsaho. Esa Olavi Savolainen. No niin, toivottavasti kaikki todistukset on nyt sitten löytäneet oikeaan paikkaan ja toivotaan vielä kaikille oikein paljon onnea ja toivon tietenkin, että tämä yhteistyö vielä meillä jatkuukin, vaikka nyt olette valmiita. Meillähän on ammattikorkeakoulussa tulossa jatkotutkintoja, joita varmaan sitten toivotaan, että myös te tuutte suorittamaan tänne ja tietenkin meillä on myös tämä tukisäätiö, joka kohta jakaa stipendejä meidän opiskelijoille ja ottaa mieluusti suuria lahjoituksia vastaan, sitten kun te rikastutte. Ja tämän päivän Helsingin Sanomissahan oli, että joku amerikkalainen yliopisto oli saanut muistaakseni 31 miljoonaa dollaria lahjoituksena, että tämmöisiä otetaan mieluusti sitten vastaan, kun olette valmistunut. Pienemmätkin summat kyllä säätiö ilolla panee merkille. Toivotan kaikille tosiaan menestystä ja teillä on hyvä syy juhlia nyt tätä valmistumista. I hope that this cooperation will continue also. It is very important that you have cooperation with us when you are working in the industry or somewhere else. Thank you very much and good luck. Onnea uudet insinöörit, congratulations new engineers. Ladies and gentlemen, hyvät naiset ja herrat, minulla on erityinen ilo jakaa stipendejä poikkeuksellisen hyvin suoritetuista opinnoista. I have the pleasure and privilege to deliver awards for excellent studies. Käytän myös mahdollisuutta tässä kiittääkseni lukuisia lahjoittajia. Also a warm thank you to all the donators. Stipendit jaan koulutusohjelmittain, kun kuulette nimenne, niin tulkaa tänne eteen. Ja aloitamme mediatekniikasta, first the Finnish Media Engineering Degree Course. Ja stipendin saavat Taru Koivulehto, Antti-Jussi Mattila, Hannu Oja, tuossa tämä onko se Oja Salo? Minun täytyy olla kirjoitusvirhe. Tervetuloa. Opettajakunta päätti, että tänä vuonna ei summia sanota, mutta ne ovat ihan merkittäviä. The teaching staff decided this year that I cannot tell the euros how much they get, but sums are remarkable. Espoo-Vantaan teknisen ammattikorkeakoulun opettajakunta on päättänyt kokouksessaan 14.5.2004 osoittaa viestintäalan ammattiliiton myöntämän stipendin mediatekniikan koulutusomasta valmistuneelle insinööri AMK Taru Koivulehdolle.
Opettajakunta on edelleen päättänyt kokouksessaan osoittaa graafisen teollisuuden tutkimussääntiön myöntämän stipendin mediatekniikan koulutusohjelmasta valmistuneelle insinööri Antti-Jussi Mattila. Edelleen graafisen teollisuuden tutkimussääntiön stipendi insinööri Hannu Ojasalo. Seuraavana tietotekniikka, Next Finnish IT, Information Technology. Ja stipendin saavat Jussi Mäkelä, Mikko Hämäläinen, Anna-Stiina Väisänen. Onko Mikko Hämäläinen poissa? Espoo-Vantaan teknisen ammattikorkeakoulun opettajakunta on päättänyt osoittaa Vantaan energian myöntämän stipendin tietotekniikan koulutusohjelmasta valmistuneelle insinöörille AMK Jussi Mäkelä. Opettajakunta on päättänyt kokouksessa osoittaa E.ON Finland Oyj:n myöntämän stipendin Hanna-Stiina Väisäselle. Seuraavana suomenkielinen talotekniikka, Next Finnish Housing Services. Ja stipendin saavat Roni Leppänen, Antti-Pekka Vehmanen, Antti Koponen, Jonsson Mika, Mika Lamminen, olkaa hyvä. Helsingin insinöörit HIRY:n myöntämän stipendin talotekniikan koulutusohjelman valmistuneelle insinöörille Roni Leppäselle. Helsingin LVI-yhdistyksen stipendi samasta koulutusohjelmasta valmistuneelle Antti-Pekka Vehmaselle. Evtech-tukisäätiön stipendi Antti Koposelle. Edelleen Evtech-tukisäätiön stipendi Mika Jonsson. Ja E.ON Finland Oyj:n myöntämä stipendi Mika Lammiselle, niin ikään talotekniikan koulutus. Seuraavana vuorossa tuotantotalous, jossa on pyytää opetusneuvosta kanssani tänne lavalle. Tuotantotaloudesta stipendin ovat tänä vuonna saaneet Markus Anttila sekä Esa Savolainen. Olkaa hyvä, käykää tänne. Stipendikirjassa lukee Espoo-Vantaan teknillisen ammattikorkeakoulun opettajakunta on päättänyt kokouksessaan 14.5.2004 osoittaa Esa Kokan rahaston myöntämän stipendin parhaasta tuotantotalouden insinöörityöstä tuotantotalouden koulutusohjelmasta valmistuneelle insinööri AMK Markus Anttila. Ole hyvä.
Edelleen opettajakunta on päättänyt myöntää Vantaan Energian stipendin tuotantotalouden koulutusohjelman insinööri Esa Savolaisen. And then our English degree courses. First, media engineering. Minna Hoikkala, Fredrik Kumbuke, please. The Teachers Board of Espoo-Vantaa Institute of Technology has decided to give EVTEC Foundation's award of euros to the graduated engineer of media engineering, Minna Hoikkala. The Teachers Board of Espoo-Vantaa Institute of Technology has decided to give EVTEC Foundation award of euros to the graduated engineer of media engineering, Fredrik Kumbuke. And then the last degree program, information technology in English. Andreas Cavalieros, Dereje Pšete, please. The Teachers Board of Espoo-Vantaa Institute of Technology has decided to give Vantaa Energy's award to the graduated engineer of information technology, Andreas Cavalieros. The Teachers Board of Espoo-Vantaa Institute of Technology has decided to give E.ON Finland Oyj's award to the graduated engineer of information technology, Dareje Šete. Thank you. Hyvä juhlaväki. Tervetuloa juhlistamaan taas uuden insinöörisukupolven valmistumista. Valmistumisen edellytys on ainakin nimellisesti opiskelu, joten puhun siitä. Yritän tässä tiivistää 4 vuoden tunnelmat 4 minuuttiin, ja jos siihen ei tiivisty tunnelmat, niin ehkä opetukset. Ensiksi haluaisin kiittää koulua ja erityisesti sen opettajia meille oppilaille annetusta turvallisesta mahdollisuudesta opiskella, leikkiä ja ennen kaikkea erehtyä. Oppimisen perusedellytys on uskallus tehdä virheitä, ja voi pojat, niissä minä olen ollut hyvä. Toiseksi haluan kiittää opiskelutovereitani, jotka ovat kannustuksellaan, mollaamisellaan, seurallaan ja erityisesti muistiinpanoillaan auttaneet minua kestämään tämän tutkinnon tulikokeen. Muodollisen oppimisen lisäksi olen oppinut paljon elämästä. Sitä sanotaan usein kasvamiseksi. Vaikka olenkin saattanut salaa aikuistua, toivottavasti en ole menettänyt pikkupoikamaisuuttani. Kun aloitin opiskelun, linjamme oli kohtuullisen epäselvästi nimetty Digital Information Provisioniksi. Ruoka onkin lainannut yksi lempiaiheestani. Toiseen lempiaiheeseen olinkin tutustunut jo ennen opiskeluaikani, nimittäin juomiin. Näistä ajoista on niin kauan, että minulla on niistä enää hataria muistoja, mutta onneksi opiskelutovereillani minun toivalluista sitäkin enemmän muisteltavaa.
Varsinaisiin opiskeluihin kuului kuitenkin paljon oppilaiden yleisesti nimittämiä höpö-höpö-aineita, sekä niitä matemaattisia aineita, joita ei voinut syödä eikä juoda. Monia ajanjaksoja elämässä voi verrata koko elämään. Näin on myös opiskelun kanssa. Aluksi tartutaan lapsuuden innolla uusiin asioihin. Pien tulee kuitenkin teinien uhmakkuus ja kapina. Lopulta joudutaan tunnustamaan tosiasiat ja kasvamaan. Ja sitten kun ollaan kyllästymisen asti tahkottu, tulee voimakas halu pois kokonaan. Viimeinen vuosi onkin mennyt instituutin parissa itkeskellessä, käydessä läpi uudestaan niitä kursseja, joita en ensimmäisenä vuosina saanut aikaiseksi, syystä tai toisesta. Joskus niiden toisten aineiden opiskelu oli vienyt aamulla mehut, ja joskus taas oli ihan vaan laiskutti. Nyt nämä hajallukset on sitten joutunut maksamaan korkojen kerran. Kuulostipa tylsältä. No sitä se paljon olikin. Opiskeluaikoja muistellessa armeijatarinoiden vanha totuus nousee pintaan. Ikävät asiat jalostuu sotatarinoiksi, ja hauskat asiat muistetaan kenties hauskempina kuin ne tapahtuessaan olivatkaan. Ystäväni mukaan opiskelua voisi verrata vaikka Odysseuksen harharetkiin, joka on sinänsä osuvaa. Lopputöön tekeminen oli kyllä olisi lähtenyt hakemaan Helenaa Troijasta. Minä tosin en vielä opiskelulta, niin Brad Pittin tehdä tämä leffa olen nähnyt, joten en tiedä miten se päättyy, mutta insinöörityöni on jo kansissa kirjastossa. Ja oma Helenani odottaa Odysseustaan vieläkin saapuvaksi koulun myrskyistä ja seerienien tavoin houkuttelevista tinurireissuista. Meitä on pitänyt kasassa tämä fyysinen laitos, joka on kasvanut meidän mukana, kun olemme kahvilassa istuen parantaneet maailmaa. Nyt fyysinen läheisyys saa jäädä, kun osa tovereistamme lentää kotiin monien tuhansien kilometrien päähän. Tämä päivä on viimeinen kerta, kun olemme vielä kaikki kasassa. Siksi onkin hyvä päivä muistella niitä hyviä muistoja, joita meillä on. Tämän pienoiselämän jälkeen jäikö käteen muuta kuin känsiä? No ainakin tilaa muhkealle, hieman mauttomalle sormukselle, todistus suoritetuista opinnoista ja toivottavasti ainakin vähän likaa kynsien alle. Mitä muuta? Ainakin se kiekkoleijien paljon puhuttu nälkä. Vaikka pidänkin syömisestä, en nyt puhu ruuasta, vaan näyttämisestä. Kauhea draivi ja näyttämisen halu painaa päälle. Vieläkö jäi muuta? No ainakin joukko ihmissuhteita. Ja en nyt tarkoita parisuhdetta tai yhden yön suhteita, vaan sitä verkostoa, opiskelijoita ja opettajia, joita me kaikki olemme. Palatakseni vielä opiskeluun. Konfutse sanoi oppimista näin. Tiedon voi hankkia kolmella tavalla. Ajattelemalla, se on jalotapa. Yrityksen erehdyksen kautta, se on kova tie. Tai matkimalla, se on helppo tapa. Tässä laitoksessa olemme tehneet paljon jälkimmäistä, sopivasti yrihdystä ja varsinkin erehdystä. Mutta tuolla ensimmäisellä ei ole olekaan mahdollisuuksia. Olisiko nyt aika lopettaa kiirehtiminen ja hetki ajatella? Tuskinpa. Nykymenossa on usein niin kova kiire, ettei ole aikaa tehdä asioita kunnolla, mutta aina on kyllä aikaa tehdä asiat uudestaan. Mitä merkitystä tätä kaikilla sitten on? Opiskelut on opiskeltu ja verkostoidut ollaan kuin kalat. Isäni tapaa sanoa jotain tähän tapaan puheessaan elämästä ja sen koettelemuksista. Ei se ole merkittävää, sillä se ei vaikuta mitenkään tähtien asentoihin. Johon minä tapaan vastata, ei tähtien asento ole merkittävää, sillä se ei vaikuta mitenkään meidän elämäämme. Kiitän vielä opettajia, henkilökuntaa ja erityisesti opiskelijoita tukallista ja mukavista hetkistä. Kiitoksia. Kunnioitettu herra rehtori, arvoisat opettajat ja muu ammattikorkeakoulun henkilökunta, hyvät vanhemmat ja omaiset sekä Suomen uusimmat insinöörit, ladies and gentlemen, dear engineers. Suomessa on välttämätöntä, etenkin pitkän aikavälillä, saada elinkeinoelämämme kansainvälinen kilpailukyky vähintään säilymään vastapainona kiihtyvän globalisaation hyvinvointiyhteiskuntaamme murentaville haitallisille vaikutuksille. Moderni, korkeatasoinen teknologia osaaminen on hyväksytty meidän strategiseksi valtiksemme ja toimiminen enenevästi kestävän kehityksen mukaisesti
tukee parhaiten tällaista strategiaa ja tavoitetta. Tästä syystä on välttämätöntä, että insinöörit nykyistä painotetummin omaksuvat työnsä ja toimintansa ohjeeksi kestävän kehityksen, eli luonnon ja rakennetun ympäristömme kestävyydestä ja pysyvyydestä vastaamisen. Jotta kestävän kehityksen mukaisten tekniikoiden ja etenkin parannettujen puhtaiden teknologioiden tarpeellisuus ymmärretään, ovat kestävän kehityksen välttämättömyyden sisäistämiseksi talouden ja etiikan opinnot sekä perus- että jatkokoulutuksessa oleellisia. Kestävän suunnittelun opetuksessa opettajien ja työssä esimiesten tulee kysyä oppilailtaan ja insinööreiltään, että he harkitsisivat suunnittelunsa lopputulosten vaikutusta yhteiskuntaan, kansoihin ja kulttuureihin. Me seniorit uskomme, että valmentamalla insinööriopiskelijat jo ammattinsa perusopinnoissa käyttämään kestävän kehityksen tekniikoita, he voivat ammatissaan käytännössä ottaa johtavan roolin ja vastuun tehtäessä helpommaksi kestävyyden kehittämistä yhteiskunnassamme. Dear engineers, having completed your engineering degree, you just received a certificate that shows you and for your fellow men and women that you possess a knowledge of high level. Knowledge that has been certified by a diploma, grants many rights and possibilities to utilize this knowledge, but it also involves responsibilities. The engineering profession is ancient. We have been associated, for example, with bridges, fortresses and railways. Many times our work has left long-lasting marks in the world. As an outcome of the work of our profession, we are building a world where living is easier. The design products and equipment that make the human life easier, safer and also possible. On the other hand, we develop versatile tools to be able to design and implement these products and equipment. The versatility of our profession is a proof of the enduringness, quality and also international competitiveness of the engineering degree. The core essence of our profession is the ability to solve problems creatively in the extent of sustainable development. The words investment and future are always applicable when describing our work. With these words, I would like to welcome you to the esteemed profession of engineers. With our knowledge and adherence of high professional ethics, we are building a better world for the humankind. I'd like to congratulate the graduates and wish you all the success in your future challenges. Arvoisat insinöörit, olette juuri saaneet insinööritutkintonne suorittamisesta asiakirjan, joka kertoo teille ja kanssaihmisille korkeatasoisesta osaamisesta. Itse asiassa sain tasan 40 vuotta itse samanlaisen todistuksen. Todistuksella sertifioitu osaaminen antaa monia oikeuksia ja mahdollisuuksia tämän osaamisen hyödyntämiseen, mutta myös velvoitteita. Insinöörien ammattikunta on ikivanha. Meidät on yhdistetty muun muassa siltoihin, linnoituksiin ja rautateihin. Ammattikuntamme työn jäljet osoittautuvat monesti hyvin kestäviksi ja pitkäaikaisiksi. Ammattikuntamme työn tuloksena rakennetaan sellaista maailmaa, jossa ihmisellä olisi helpompaa.
Me suunnittelemme tuotteita ja laitteita, jotka tekevät inhimillisen elämän helpommaksi, turvallisemmaksi ja ylipäätänsä mahdolliseksi. Toisekseen kehitämme mitä monipuolisempia välineitä näiden tuotteiden ja laitteiden suunnittelemiseksi ja toteuttamiseksi. Ammattikuntamme monipuolisuus kertoo tutkintomme kestävyydestä, laadusta ja myös kansainvälisestä kilpailukyvystä. Luova ongelmanratkaisukyky kestävän kehityksen ympäristössä on ammattikuntamme perusolemus. Työhömme voimme aina liittää sanat investointi ja tulevaisuus. Näillä sanoilla toivotan teidät tervetulleeksi insinöörien arvostettuun ammattikuntaan, joka osaamisellaan ja korkealla ammattieettisyydellään luo maailmaa, jossa ihmisten on helpompi elää. Onnitteluni ja jatkuvan menestyksen toivotukseni ammattikunnan puolesta teille kaikille valmistuneille tulevissa haasteissanne. Welcome to our profession. Tervetuloa ammattikuntaamme. Melancholy Tango, and after that we'll play Herbie Hancock's